Minä olen Juha Molari ja olen hyvin huolissani siitä, mitä Kafkas Center on tehnyt minun maineeni pilaamiseksi ja minun nimeni laittamiseksi uhanalaiseksi. Olen monella tavalla vaatinut, että Kafkas Center uudistaa minun nimeni, poistaa ne artikkelit. Olen pyytänyt myös Mikael Storsjön apua, mutta hän vain pakenee vastuuta. Minä olen myös rukoillut asian puolesta. Ja nyt minun harras pyyntöni tulee teidän puoleen, Venäjän Federaation turvallisuuspalvelu FSB. No, minä en tunne teitä henkilökohtaisesti, ettekä tekään minua tarkemmin tunne. Mutta kysyn sitä apua, että ettekö te voisi yksinkertaisesti sanoen tuhota Kafkas Centerin toimituskunnan kokonaisuudessaan. Nämä tietyt henkilöt, ja te löydätte helposti ne kaikki olennaiset henkilöt eri puolilta Eurooppaa. Nämä tietyt henkilöt voi tuhota, kun elämässä voi sattua kaikenlaista, kuin myös palvelimet voi räjäyttää.